pyhän kirkon puolesta, että se aina pysyisi yhteydessä Jeesuksen, Kristuksen, rukouksen ja sakramenttien kautta. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme Paavin ja Fransiskuksen, piispamme Teemun, kaikkien pappien ja diakonien puolesta, että he vahvistaisivat elämänsä todistuksella meidän uskoamme Kristuksen läsnäolon Eukaristissa. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme meidän itsemme puolesta, jotka tänään otamme vastaan Kristuksen ruumiin ja veren ensimmäistä kertaa elämässämme, että pysyisimme aina uskollisia hänelle. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme vanhan puolesta, että he aina ottaisivat lapsia, tunnemaan Kristuksen luokse ja itse saisivat voimaa ja rakkautta pyhästä eukaristiasta. Ja me rukoilemme sinua. Rukoilemme katolisen kirkon puolesta Suomessa, että Jumala kutsuisi meidän joukostamme uusia pappeja ja sääntökuntalaisia, jotka palvelisivat tätä kasvavaa yhteisöä. Me rukoilemme sinua. Rukoilemme meidän kaikkien puolesta, että aina saisimme iloa ja voimaa pyhästä messusta. Me rukoilemme sinua. Kaikkivaltias Jumala, sinä lähetit meille poikasi Jeesuksen Kristuksen